No niin, hyvät naiset ja herrat. Tänään on vihdoin aika varmistaa kaiken kaikkiaan, saako kaupan kaljaa, kuten monta kertaa on väitetty, kaupasta. Ja miten sitä saa? Nimenomaan pullo-olutta. Tätä varten luonnollisesti menemme käymään kaupassa. Ja kukaanhan ei käsin roudaa kaljakoria, joten käytämme siihen moottoriajoneuvoa. Matkan varrella voi katsoa muun muassa muiden nesteiden, kuten polttoaineen hintaa, ja ajatella sitä sanoilla, jotka eivät suinkaan kuulu nyt tähän opetukselliseen YouTube-videoon. Mutta kohta on Lempikin kaupassa. Sieltä saa kaupan kaljaa. Toivottavasti. Ja päivälle valittu kauppa on tietenkin Tokmanni. Täällä pystymme nauttimaan myös siitä, kun joku aivan ihana ihminen on päättänyt jättää ostoskärryt parkkiruutuun niin, että sitä ei voi käyttää. Ai että. Kaikenlaista täältä löytyy. Mutta itse asia. Löytyykö kaupungista kaupan kaljaa? Ja vastaus tälle on: kyllä löytyy. Kaupasta löytyy kaupan kaljaa. Siitä mukaan. Kyllä. Eikä tässä vielä kaikki. Täältä löytyy myös kaupan lonkero. Toki otetaan tuollainenkin mukaan saman tien. 5,5%. Hienoa. Hienosti on kauppa varustettu. Ja kaljathan tietenkin matkaavat kunniapaikalla etupenkillä, eivät tavaratilassa. Palatessa hakemasta kaupan kaljaa, varsinkin jos mukana on muita henkilöitä, jotka ovat sitten jo ehtineet nauttimaan kaupan kaljaa, saattaa tapahtua seuraava operaatio. Normaalisti sen tekee tosiaan henkilö, joka on ottanut sitä kaupan kaljaa jo ehkä reilummin, mutta demonstroisin nyt, koska se tuli tilaisuudeksi. Nimittäin, mikäli matkan aikana havaitaan orvoksi jäänyt liikenteenohjauskartio, sille tarvitsee tehdä jotain. Tämä ei ole hirveän hyvässä kunnossa, mutta kelvatkoon. Nimittäin joku henkilöistä tulee ja ottaa hetkeksi kyseisen kartion ja käyttää sitä päähineenä. Kartio palautetaan tietysti omaan paikkaansa tämän jälkeen ja matka saa jatkua. Siitä huolimatta, että porukka katsoo autoista oudosti, että mitä vittua toi tyyppi tuolla tekee. Mikäli harvaitaan toinen satunnainen liikenteenohjauskartio, operaation voi toistaa. Tällä kertaa nyt emme kuitenkaan tee sitä. Kun on päästy takaisin asunnolle tai talolle, voidaankin jatkaa seuraavaan aktiviteettiin kaupan kaljan kanssa. Mutta on mahdollista, että kaupan kalja on lämmintä. Tässä tapauksessahan sen voi jättää vielä autoon, jolloin ei tarvitse käyttää sähköenergiaa, joka on melko kallista nykyään sen viilentämiseen. Juuri nyt kuitenkin on pakkasta. Pakkanen saattaa aiheuttaa sen, että kalja pulloissa tai oikeassa onkaan, niin jäätyy ja pullo räjähtää. Voin kertoa kokemuksesta, että tässä kohtaa on huono idea jättää pullo tai tölkki jäätymään. Sen siivoaminen on varsin epämukavaa, joten otamme nyt saman tien kaupan kaljat mukana asunnolle. Tällä kertaa tosiaan jäähdytyksen hoitaa jääkaappi. Kaupan kaljojen mukaan on hyvä varata esimerkiksi vissyä, varsinkin jos juo 24, oli nyt sitten näitä kaupan kaljoja tai muita, niin sillä saattaa olla huomenna tarvetta. Mutta nyt odotamme, että jäähtyminen tapahtuu. Sillä aikaa kun olut kylmenee, voimme katsoa vaikka kehittämää komediaa. Yeah, I did. But did you know if you eat it with Tabasco sauce, it tastes like the best snow cone ever?
That is a bold statement. I think I'm going to have to try it for myself. Alright, I'll bring the Tabasco sauce to our next snowball fight. Älkää syökö keltaista lunta. Ei kannata. You guys know that's just an urban legend, right? Hey, you never know. Maybe it's true. Well, I think we should put it to the test. We'll try it out and then report back our findings. Deal. I'm game. Toivottavasti olot on kohta kylmää. Ei tätä kestä hirveän kauan. Sitten pääsemmekin illan oikean viihteen pariin. Hardkokki ja juustopuuro. Hänkin juo kaupan kaljaa. On nostanut sitä kaupasta. Ja sillä välin kyllä kalja on viilentynyt, joten ei muuta kuin itse asiaan. Ja näin kun katsomme kaupan kaljan ostamisen inspiraatiota hardkokkia, niin tämä opetuksellinen video päättyy tähän, että lopulta käytämme kaupan kaljaa. Sitä saimme kaupasta. Kiitos katsomisesta ja juomisiin.